Suomalainen asevelvollisuus vastaa erittäin hyvin nykypäivän turvallisuusympäristön vaatimuksiin. Ja tämä nimenomaan Suomen näkökannalta. Kun kylmän sodan jälkeen useat valtiot luopuivat yleisestä asevelvollisuudesta ja katsoivat, että kriisi Euroopassa tai sen lähialueella ei ole mahdollinen, ja toisaalta katsoivat, että yleisen asevelvollisuuden tuottama sotilasaines ei vastaa nykypäivän kriiseihin ja nykypäivän kriisien vaatimuksiin. Nämä molemmat näkökannat Suomen kannalta ovat vääriä. Yleinen asevelvollisuus ja sen tuottama laaja reservi mahdollistaa meille koko maan puolustamisen, ja sen taustalla on meidän asevelvollisten erittäin korkea yleissivistystaso, osaaminen, jolloin he kykenevät omaksumaan varsin suhteellisen lyhyessä ajassa erittäin korkean sotilaskoulutuksen. Asevelvollisuus ei saa tietenkään jämähtää paikalleen, vaan sitä on kehitettävä jatkuvasti. Ja niin me olemme tehneet ja teemme jatkossakin. Varusmies- ja reserviläiskoulutus, asevelvollisuuskoulutus yleensä, hyödyntää nykypäivänä varsin laajasti simulaattoreita. Koulutus alkaa usein luokkaympäristössä, jossa meillä on käyttöön otettavissa virtuaalikoulutusympäristö, jossa kyetään mallintamaan erinäköisiä asejärjestelmiä, toimintaympäristöjä luokkaolosuhteissa. Tämän jälkeen siirrytään maastoon, koska pääosa koulutuksesta kuitenkin tapahtuu maasto-olosuhteissa. Siellä otetaan käyttöön maastoon soveltuvat simulaattorit, jotka motivoivat asevelvollista hänen eri koulutusvaiheissaan. Yleinen asevelvollisuus seuraa aikaansa. Nykypäivän nuori on erittäin valveutunut, erittäin nopea oppimaan. Myöskin sotilasteknologiassa tapahtuu jatkuvaa kehitystä, joka edellyttää, että asevelvollinen, varusmies, reserviläinen, he kykenevät omaksumaan erittäin nopeasti nykyisen digitalisaation mukanaan tuomia sovelluksia, jotka liittyvät lähes kaikkiin asejärjestelmiin ja varusmiespalvelukseen. Esimerkkinä tästä voisin mainita maavoimien uuden johtamisjärjestelmän malli 18, joka on digitalisaation huippuosaamista, ja toisena esimerkkinä mini-lennokkijärjestelmän, joita molempia operoivat asevelvolliset, varusmiehet ja reserviläiset. Ja he kykenevät omaksumaan erittäin nopeasti näiden järjestelmien usein monimutkaiset toimintaympäristöt ja käyttöympäristöt. Yleinen asevelvollisuus vastaa edelleen nykypäivän haasteisiin, on osa suomalaisuutta, suomalaista demokratiaa ja on puolustusvoimien yhden tärkeän tehtävän ennaltaehkäisykyvyn keskeinen osatekijä. Se on fundamentti.